Hyvät ihmiset, tulkaahan tänne maistelemaan mahtavia nakkeja. Tässä nimittäin kaikki muut vanhat, mukamas hyvät nakkimakkarat jäävät kolmanneksi. Ja totta kai siihen mahtavaa Wurstin makkarakastiketta Made by Victor Koblas. Hummani hei, hupputitin hummani hei. Hummani hei, seisahda jo hummani hei. Juokse sinä humma, koska se on sinun homma. Nimenomaan, ja voidaan vakuuttaa, että meidän Wurstin ja Koblastinkin nakessa ei ole yhtään hevosen lihaa. Kiitos. Sakari Kuosmanen. Tuntuu ihan kuin kello 4 ois. Lyyli kysyi, jos vielä nakin saada vois. Mikäs siinä? Vilaan ja höylään ja rakastan vain. Mahtuu tähän pienen sydämeen suuri maa. Tää on nimittäin ihan irlantilaista makkaramusaa.